Madothan tulee keväällä, kun maa sulaa, niin tulee pintaan ja alkaa hommat. Ja syksyllä tietyssä lämpövaiheessa, kun maa alkaa viileneen, niin alkaa siirtymään alemmaksi. Jos me kynnettiin liian aikaisin, niin madot vaurioitu ja matojen maailma muuttui ja ne ei välttämättä päässyt liikkumaan sillä lailla. Ja varmaan tuhoutukin sitten, niin mä aloin kyntään syksyllä myöhään. Ja siitä seurauksena sitten niin kun tää kynnöksen harjat ja tuuli ja madot, niin mä päädyin sitten jossain vaiheessa 12 vuotta sitten siihen, että aletaan sänki jättämään. Ja se oli kasvipeitteisyys ja sitten nämä linnutkin oli siinä mukana siinä kuviossa. Se on tavallaan se maa ei niin kuin sotkeennut. Me kynnettiin liian myöhään syksyllä, se oli märkää. Ei ollut kuivia kyntökeliä monenakaan vuonna. Se tiivistyi siinä ja kyntöantura muodostui sinne. Se oli oikeastaan se sitten jossain vaiheessa. Ja sitten tuli kasvipeitteisyys tuki, niin sitten se oli itsestäänselvyys. Penskat ei halunnut enää kyntää ja minäkään välittänyt. Niin sitten tämä oli yhteissopivuus sellainen, että alettiin jättää talveksi sänget sinne ja peltopyytkin tykkäs siitä ja niitä on vieläkin, vaikka niitä on vähentynyt ja pöllöt on vähentänyt kantaa. Ja nyt on taas kantaa olemassa, se on ihan todennettu. Se on mun omissa käsissä ollut tuossa syksyllä se yksi poikainen ja jatko matkaakin vielä.